Nyt lähdetään lento kohti Prahaa. Mennäänpä selvittelemään hieman meidän lentoja. Nyt on lähtöselvitykset tehty ja kohti meidän porttia. Täällä on liikaa houkutuksia Sonjalle, koska täällä on kaikkea kivoja liikkeitä, kuten Victoria's Secret. Säästellään meidän rahoja sinne Prahaan. Siis me ollaan ihan koko päivä vaan kuumoteltu menemään. On vaan ihmetelty niitä matkalaukkoja ja varmisteltu 100 kertaan, että onko nyt varmasti kaikki mahdolliset tavarat mukana. Mutta nyt ollaan vihdoin täällä, joten ei enää tarvitse ressata. Kävi vähän hassusti täällä lentokentällä, nimittäin meidän lento myöhästyi. Se myöhästyi 5 tunnilla. Tyylikkäästi myöhässä. Tyylikkäästi myöhässä. Siis kyllä nyt on todella tyylikästä. Ilmeisesti Ranskan lennon johdolla on joku tämmönen lakko meneillään, joka vaikeuttaa sitten näitä jotain ihme ilmatiemeininkejä. Ja se meidän kone ei vaan yksinkertaisesti saa lupaa lähteä minnekään. Ranskalaiset en pitänyt heistä silloin, kun Ranskassa kävin. Enkä pidä vieläkään varsinkaan lennonjohdon ihmisistä. Näytän teille kieltä. Saatiin 15 euron lahjakortit tänne lentokentään. Henkisen kivun korvaajat. Eli mennään nyt vähän syömään jonnekin. Meillä on täällä nyt Periskope käynnissä. Me ollaan nyt täällä O'Learys. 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 Joo, kiitos. No nyt on. Pitäisikö meidän alkaa nyt syömään tässä rauhassa? Mäkin haluan ottaa Instagram-kuvan tästä, joten mun on pakko lopettaa tää meidän periskooppi. Se on moro. Täällähän on ruuhkaa. Vihdoin päästään koneeseen. Mitkä nämä rappuset on? Oletko ihan morin menettänyt? On. Voi sua. Missä mun 5 tähden hotelli? No hei, Hostel Elf on vittu 5x5. 5x5 kun oltiin ihan viikissä just. No tässä on vähän tunnelmaa. No niin. Siis ensimmäinen asia mitä mä näen meidän uudessa huoneessa. Se on Motimu. Miltä tuntuu long weekin jälkeen tää meidän hostelhuone? Kyllähän täällä nukkuu. No kyllähän täällä nukkuu. Pitkästä aikaa tämmössä kunnon hostellissa. Toi on tuolta niin muualta tosi viihtäisen oloinen mesta. Täällä on niin kesäisin kaikkea grillailua ja meille kuuluu itse asiassa joku aamupalakin tähän ja ilmasta kahvia ympäri vuorokauden ja vaikka mitä. Tässä ei ole ihan hirveästi esittelemistä, kun tää on tämmönen yksi pikku huone vaan. Ei se mitään. Täällä on erittäin tämmönen hostellimeininki. Tuli oikeesti niin semmoset nostalgiset vibat, kun päästiin tänne, koska niin kun mä en oo ollut tämmössä hostellissa sitten meidän Interrail-matkan. Nyt ollaan löydetty tiemme tämmöiseen Palladium-kauppakeskukseen. Tää on aika lähellä meidän hostellia jopa ihan pienen kävelymatkan päässä. Oikeastaan kaikki täällä Prahassa on semmoisen sopivan kävelyetäisyyden päässä. Sonja juttui jo ensimmäiseen meikkikauppaan. Noi meikkikaupat Sonjalle on vähän niinku mulle noi kamerakaupat. Ollaan kyllä tänään myöhemmin menossa semmoiseen kamerakauppaan tai oikeastaan Polaroid-kauppaan. Siellä on kaikkea ihanaa tuommoista filmikamaa ja vanhoja kameroita ynnä muita. Ei kai vaan ostettu meikkejä. Täältä vanhan kaupungin aukiolta löytyy kyllä kaikki oleellinen, mitä Prahasta löytyy. Täältä löytyy näitä kojuja todella paljon, mistä löytyy kaikkea pientä herkkua. Ja sit löytyy tommosia kivoja pikku koriste-esineitä. Meitsi osti perinteisen jääkaappimagneetin täältä nytten ja tosi kivan näköisiä kaikkia pikku tauluja ja muita tommosia
tuliaisesineitä, mitä voisi ostaa. Tällä hetkellä täällä on tämmönen pääsiäisteema, kun on pääsiäinen. Tätä on koristeltu aika paljon sen mukaan. Täällä on tosi paljon tätä vanhaa kaupunkia, mitä on monessa muussakin Euroopan maassa, mutta täällä tuntuu olevan sitä oikeasti tosi paljon. Se on erittäin kivan näköistä ja täällä on todella kiva fiilis täällä kaupungissa. Täällä on myös oikein jylhiä tämmösiä katedraaleja. Täällä tultiin kattoon, kun kello lyö tasatunnin, niin tuolta tulee semmosia ihme juttuja. Oli kyllä maailman suurin huijaus. Tuolla vähän luuranko soitteli kelloa ja jokut ihme jäbät kurkisteli ikkunoista. Sitten se oli siinä. Nämä kaikki ihmiset julisti tätä huijausta. Nyt löytyy Meitsin kauppa. Tää on tämmönen filmi kautta Polaroid-kauppa, jonka nimi on Analogue. Mennään katsomaan. Nyt ollaan kyllä kiivetty melkoinen mäki. Siis täältä Prahan linnan juurelta löytyy kyllä aivan törkeen nätit maisemat. Siis tää Prahan oikeesti nyt menee henkilökohtaisesti, niin kuin voisin sanoa, että niin kuin top 10. Tää on niin kuin todella monipuolinen. Tuolta vanhasta kaupungista löytyy ihan sikana kaikkea kivoja pikkuputiikkeja. Seuraavaksi tästä varmaan jatketaan tuonne jonnekin takaisin päin. Meillä on kilometrejä takana joku 10 ainakin. Ei se mitään. Lenkkarit jalassa, joten jaksaa kävellä vaikka kuinka pitkään. Tässä on mun uusi kulta Polaroid-kamera. Kävin hommaamassa tän tossa äsken tuolta Analogue-kaupasta. Nyt olisi tarkoitus olla ensi testissä. Laitoin juuri filmin tänne sisään. Saa nähdä millaisia kuvia tulee. Nyt laitetaan taskuun tämä kehittymään. Täällä on muutama muukin tullut saattaa vähän kuvia näköjään. Mut muilla ei ole yhtä hienoa kameraa kuin sulla. Niin, muilla ei ole näin hienoa kameraa. Katsotaan, jos tällä kertaa onnistu se kuva. Musta tuntuu, että toi edellinen vähän epäonnistu. Lähestymme Pyhän Vituksen katedraalia. Hyvin jännittävää. Sitä kyllä tuntee itsensä niin pieneksi tämmösten katedraalien juurella. Ei tämmöisestä videosta, eikä kuvista, eikä mistään vaan niinku saa sitä käsitystä, minkä kokoinen tuokin rakennus tuossa taustalla on. Siis ihan mielettömän nätti ja yksityiskohtainen kirkko täällä. Me tehtiin se! Me sanoin, että tehtiin se! Hostel Elf! Täällä me ollaan. Tänään me nyt ollaan. Tänään on kyllä kävelty erittäin pitkä matka. Mutta ollaan kyllä nähtykin myös todella paljon. Nyt kyllä vähän pötkettämään hostellihuoneeseen. Aika lailla tasan 16 kilometriä, mitä veikkasinkin. Askeleita on nyt tähän mennessä tullut 20828. Tänään testissä paikallinen erikoisuus Semtex energiajuoma. Explosive Energy. Mitä? Tässä ei yhtään happea. Ihmettömästi kitkerää mehua. Hyi helvetti. Siis kyllä niinku energiajuomaan kuuluu ne hapot. Mm. Tässä ei niinku happoja ollenkaan. What? Non-carbonated. Nonni. Mitä mä tämmöstä otin? Arvosana Xentexille 2/5. Näistä polaroideista tuli vähän farssi, nimittäin ainut mikä onnistui on toi yksi, missä mä oon tuolla John Lennon seinällä. Täällä ollaan John Lennon seinällä. Piti ottaa selfie, mutta otinkin video. Yllättäen se mun ottanut. No älä viitti. Se minkä takia nämä muut epäonnistu on ilmeisesti sen takia, että mulla oli joku hemmetin nuppi tosta mun Polaroid-kamerasta väärässä asennossa. Jotenkin se ei nyt oikein automaattisesti toimikaan niin hyvin. Löydettiin tämmönen erittäin massiivinen TV-torni. Tuolla on aika hauska tämmönen yksityiskohta. Tuolla niinku kiipeilee tommosia niinku vauvoja. Niitä vaan menee tuolla. Mitä kummaa? Siis nyt oikeesti niinku vanhemmat, niin vähän niinku jotain vastuuta. Missä vastuu? Mä postaan tän äityleihin. Päästätte niinku lapsenne tälleen vaan tänne kiipeilemään TV-torneihin. Jos pitäisi arvioida, niin mä arvioisin ehkä niinku, että toi on joku 1,5 kertaa näsinneula.
toi huippu varsinkin on ihan sika korkealla. Ja siis noi huoneet, taikka noi tommoset ulokkeet, mitkä tossa on, niin ne on kans ihan törkeen isoja. Tää on kyllä jotenkin tosi kiehtova. Kuka toi on? No kuka mä oon? Kuka mä oon? Mä oon niin Team Edwardis. Toi on niin Team Jacobis. Siis farsi. Nyt kyllä. Ette. Ette oot. Frozen! Kaikista vanhoista. Kiitti. Me ei saada kyllä hyviä tästä. Lähdetään pois. En tule seksimuseoon nyt tästä syystä. Nyt löytyy kyllä oikein kameramiehen paratiisi, nimittäin tämmönen Centrum Fotoskoda. Sieltä löytyy ihan sikana kaikkea ihania filmikameroita ja Polaroid-asioita ja ihan kaikkea muutakin valokuvaukseen liittyvää. Sieltä löytyy käytettyä tavaraa ja ihan niin kuin uuttakin kameratavaraa. Meitsi oli ihan kuin joku lapsi karkkikaupassa tuolla. Teki mieli ostaa ihan sikana kaikkea. Ja ostinkin, sorruin ostamaan toisen Polaroid-kameran, tällä kertaa värifilmillä. Toivottavasti mulla on parempi onni niiden kuvien kanssa tällä kertaa. Ehdottomasti jos olette tänne päin tulossa ja olette semmonen yhtä kova kameraperverssi kuin minä, niin kannattaa käydä tuossa kaupassa. Sonia et kuvaa. Aika hauska juttu. Sonia vaan kuvaa. Ei näin. Nyt on kyllä niinku erittäin hämmentävää taidetta. Jos pitäisi tiivistää tää Praha, niin mä sanoisin, että tää on ihan loistava kohde kaupunkilomalle. Riittää ihan viikonloppu mun mielestä. Täällä kannattaa vaan kävellä paikasta toiseen. Välimatkat ei ole mitään kovin isoja. Kannattaa ehdottomasti seikkailla täällä vanhan kaupungin näillä kaduilla. Täältä löytyy todella paljon kaikkea ihania karkkikauppoja, suklaakauppoja. Tosi paljon erilaisia herkkupuoteja. Houkutuksille altis ihminen voi kyllä tulla muutama kilo painavampana täältä pois. Mitä? Miksi? Onks tää nyt sitä suklaamunaa? Toi oli aika hyvä juttu. Tää mun mielestä oli aika hyvä juttu. Sitten löytyy paljon tämmösiä aukioita, mistä löytyy kans kaiken näköisiä paikallisia herkkuja, ruokaa. Niitä kannattaa ehdottomasti maistella. Ylipäätään ruoka täällä ei ole kovin kallista. Hintataso täällä on ehkä pikkasen matalampi kuin Suomessa. Parhaimmat maisemat löytyy ehdottomasti esimerkiksi tuolta. Kannattaa kavuta tonne ylös. Täällä Prahassa on tämmönen Old Town Hall. Ja täällä on myös tämmönen näköalatorni. Täältä on ihan mielettömät maisemat joka suuntaan. Ehdottomasti jos haluaa niin kuin Prahan maisemia nähdä, niin kannattaa tulla. Noin 5 € maksoi liput tänne. Täällä on ihan järjetön kuhina. Siis mun korkean paikan kammo joutui erittäin koetukselle, nimittäin tuolla on ihan todella ahdasta. Tuossa on tommoset pienet kaiteet vaan. Ihmiset tungeksii menemään tuolla, niin mä olen just tehty, että saa ihan korkean paikan kammo, että ei ole mitään kaikista kivan touhua. Ylipäätään tää nousu tänne rappusia pitkin oli jotenkin todella kuumottava. Mutta kannatti tulla ehdottomasti. Täällä on tämmöset rappuset tosiaan, tämmöset kier portaat, aika loiva nousu tässä. Mutta mua jotenkin pelottaa tommoset kaiteet ja kaikennäköiset muut nousut ynnä muut. Vaikka jalat tutiseen. Ja sit myöskin mennä tuonne vähän kauemmas. Sieltä löytyy Prahan linna ja Vituksen katedraali.
sieltä löytyy myöskin oikein upeat maisemat tänne kaupunkiin päin. Täältä löytyy kyllä turismia erittäin paljon ja paljon siihen liittyvää tavaraa ja matkatulia, shoppeja ja muita. Tää on ollut kyllä ehdottomasti yksi mun suosikkikohteista, missä mä oon ollut. Tää on tosi monipuolinen. Kaikki nämä vanhat rakennukset on tosi ihanan näköisiä. Löytyy paljon shoppailumahdollisuuksia ja varsinkin tää ruoka. Se on ihan mielettömän hyvää ja tää on tosi tämmönen elävä kaupunki. Täällä tapahtuu ja sattuu koko aika jotain. Ja varsinkin nämä kaikki tämmöiset katuesiintyjät ja nämä markkinat ja tämmöiset pienet kojut on jotenkin tosi kivoja. Täällä tuoksuu ihan nuotiolle noita perinteisiä Prahan herkkuja täällä paistetaan, eli noita treelniikkejä. Mä en tiedä miten se lausutaan, yritin parhaani. Ne on ihan sikahyviä. Ne maistuu semmoselle vappumunkille. Niitä treelniikkejä löytyy vähän erilaisia. Sinne voi ottaa sisälle esimerkiksi nutellaa, semmoista suklaamömmöä tai vanillaa tai jäätelöä. Vaihtoehtoja on monia ja niitä kojuja löytyykin täältä ihan joka kulman takaa. Me ollaan kyllä joka päivä vedetty noita treelniikkejä monta kappaletta. Jos tuutte tänne lomalle, niin suosittelen ehdottomasti skippaamaan jossain vaiheessa lounaa ja tulla tänne syömään. Ottaa vaan kasan ruokaa näiltä kojuilta ja maistelee eri makuja. Täällä tää katuruokakulttuuri on kyllä oikein isossa roolissa. Aina kun me syödään jotain ruokaa, niin me vaan kuvataan heka 100 kuvaa ja snappia ja vähän vlogia. Ollaan nyt tällä hetkellä tommosen rakennuksen juurella. Toi joku kirkko. Ja tuolla meidän taustalla löytyy tommonen pieni tori. Siellä oli semmonen jäbä, joka teki tämmösiä ihan superhyvän näköisiä burgereita. Me sorruttiin, vaikka meillä ei yhtään nälkä. Bacon cheeseburger. Aivan 6/5. Siis todella hyvää. Nyt olis aika lähteä kotia kohti. Kiitos, että olit meidän matkaseurana. Ja se on moro!